Ihmisen ajattelua on hirvittävän helppoa sammuttaa. Klassikkoesimerkki tästä on jo ihan se, että nimeät asiat tietynlaisella sanavartalolla ja siitä tulee vähän niin kuin lukko mieleen. Ja tunnettu yksityiskohta, joka käyttää juuri tätä temppua, on Jehovan todistajien sanatotuus. Eli kun he puhuvat heidän opistaan, niin sitä hyvin usein puhutaan nimenomaan totuutena. Ja tällöin ihmiselle tulee vaikeaksi ajatella, että totuus voisi olla valhetta. Se vaikuttaa jopa sisäisesti ristiriitaiselta. Toki mitään ongelmaa ei ole, kun tajua, että jos nimeää oppinsa totuudeksi, niin se ei tarkoita sitä, että se olisi totuus. Ja sen vuoksi se totuus voi olla epätotta, jos niihin dogmeihin on vaikkapa pukkeja tömähtänyt. Ja tämänlaiset solmuun menemiset tapahtuvat myös sekulaareissa ympäristöissä, ja olen havainnut tätä tuoreesti esimerkiksi tässä VKK:n retoriikassa Siellähän nimittäin toistetaan sitä, että he haluavat, että nämä tämmöiset erinäköiset rokote- rajoitukset poistuvat ja sitten he puhuvat myös siitä, että he haluavat näille rajoittajille oikeudenmukaiset rangaistukset. Ja tämähän on tietysti semmoinen, että harva ihminen on oikeudenmukaisuutta vastaan. Ongelma on usein se, että esimerkiksi natsien käsitys oikeudenmukaisuudesta on sellainen, että hyvin harva sen jakaa, mutta olen törmännyt hirvittävän vähän avoimesti pahoihin ihmisiin. Ja tämä korostaa tavallaan sitä, että on tavallaan vaikeaa lähteä vastustamaan oikeudenmukaisuutta, mutta jos pysähtyy ja miettii, että mitä se oikeudenmukaisuus tarkoittaa juuri tälle ihmiselle, niin siinä voi käydä vähän niin kuin sen Jehovantodistajien totuudenkin kanssa. Ja tässä tavallaan on havaittavaa, että tämä, mitä tämä tarkoittaa, riippuu todella paljon siitä, kuka sattuu olemaan tämä VKK-fani. Eli olen löytänyt esimerkiksi sellaisen VKK-fanin, joka sanoi, että nämä ihmiset pitäisi vaikka sakkorangaistukseen laittaa jossain valtakunnan oikeudessa. Eli heillä oli semmoinen juristinen näkemys siitä, että mitä tämä oikeus tarkoittaa. Seassa on myös, sanotaanko, hiekka omaisempia näkemyksiä. Eli me voidaan nähdä, että se mitä se oikeus tarkoittaa, niin se ei ole mikään yksittäinen konsepti edes tämmöisen VKK-laisen kannanotoissa, eli se, mitä tämä oikeudenmukaisuus tarkoittaa, riippuu tosi paljon siitä, että kenestä yksilöstä puhutaan. Ja oikeasti tämä koko sen suosion kalastelu Perustuukin just siihen, että luodaan tämmöinen sateenvarjotermi, jonka alle voidaan dumpata kaikenlaisia. Ja tämä on vähän semmonen jännä juttu, että joskus tästä tulee mieleen, että tämä sopii vaan idiooteille, mutta sitten toisaalta joskus tuntuu, että tämä sisältää semmoista saivartelua, johon ainoastaan oikeasti älykkäät ihmiset pystyy. Ja tästä samasta kikasta tulee mieleeni, no itse koirapillien käyttäminen aika laajasti. Ja tästä otan nyt yhdeksi vähän erikoiseksi esimerkiksi tämän casual kriminalistin tämmöisen tuoreen jutun, missä hän käsittelee tämmöistä alaskalaista sarjamurhaajaa. Ja tämä sarjamurhaajahan oli ollut tämmöisessä uskonnollisessa yhteisössä, jota ei saanut sanoa white supremacy, koska nämä ihmiset uskoo tämmöiseen anglosakson superioritiin, eli he, he, eivät nähneet, että se on se valkoinen ihonväri, vaan se on anglosaksit. Ja sit ne näki, että nämä anglosaksit on sidottavissa tämmöiseen uskonnolliseen viitekehykseen, joten he eivät ainakaan ole rasisteja, koska rasistithan uskoo genetiikka. Että tässä on kyseessä siitä, että nämä anglosaksit ovat oikeasti se raamatun juutalainen kansa. Eli kun raamatussa puhutaan Jumalan valitusta kansasta, niin ne eivät olekaan oikeasti juutalaisia, vaan ne ovat näitä anglosaksen. Ja sitten nämä anglosaksan on sit Jumalan valittu kansa ja sitten ne olikin geneettisesti superioreja. Siis näyttää siltä, että nämä kaverit ei tiedä, miten rasismi toimii, toisin sanoen. Eli niillä on se geneettinen, etninen komponentti siellä mukana ja tavallaan se semmonen näkemys siitä, että ei me oikeasti olla rasisteja, kun me ei puhuta valkoisista, vaan me puhutaan vielä marginaalisemmasta fragmentista valkosia ja näin edespäin. Silleen, aah! Tämä kertoo just siitä, että kaikkien muiden ihmisten näkemysten mukaan tämä on tietysti idiotiaa just sillä, että eihän se muutu ei-rasismiksi sillä, että luodaan joku tämmöinen keinotekoinen uusi lokero, johon sortataan asioita. Ja tähän on se, mitä natsit tekee, Eli jos me puhutaan etnon asuista esimerkiksi. Niin nehän haluaa että ne on valtion ja ne on tehnyt joitain hyvin pieniä koristeluja. Eli ne uskoo edelleen siihen, että toiset rodut ovat geneettisesti erilaisia. Ja se löytyy. Kysyt niiltä vaan, että Ootko sitä mieltä, että on olemassa ihmisrotuja, joilla esimerkiksi älykkyys on määrä eroja. Ne vastaa, että kyllä. Eli rasisteihan noin. Ja sitten ne sanoo, että tämä on tieteellisesti todistettu. No okei, tieteellisiin tieteellisiä rasisteihan on. End of discussion kind of. Ja tämä niinku, avaa just sen, että on hirveän helppoa määritellä. Me emme ole oikeasti rasisteja, me olemme etnonationalisteja, mutta niin jotenkin löytyy aina se geneettinen komponentti sieltä, you know. Ja siinä vaiheessa tulee vähän semmoinen olla, että sä et taida tietää, että miten tämmöinen yleinen keskustelu ja puhe toimii tai jotain. Ja tämä on semmoinen, että nimeämisellä on selvästi valtaa ja just se, että meillä on erilailla nimetty tämä meidän liike, niin me ei voida olla rasisteja. Se on luonteva reaktio, koska tollainen nimeäminen sammuttaa sen ajatusprosessin. Ja tämä ei vaadi sitä, että sä oot idiootti, vaan se voi vaatia just sen, että sä oot vähän liiankin ovela. Ja tämä on semmonen ansa, mikä varmasti vaan meitä kaikkia joka paikassa koko ajan. Tietysti osa ei lankea siihen yhtä pahasti kuin natsit, mutta kuitenkin.